Lauantai 6. kesäkuuta tarjosi Tampereen Vitosen ykköslohkon kärkikamppailun, jossa kotijoukkue FIK sai vieraakseen Tapan Tampereelta. Ottelu oli myös kauden ensimmäinen ottelu Lamminrannan urheilukentän varsin hyväkuntoisella nurmella, jossa FIK on saanut harjoitella parin viikon ajan. Hyvässä vireessä oleva FIK kävi pelaamassa edellisen ottelunsa Sopun vieraana, josta tuliaisina oli täydet 3 pistettä lukemin 1-4. Hivenen epävarman alun jälkeen FIK jatkaa hyviä otteitaan ja menee Tapaa vastaan 1-0 johtoon, kun Samu Kujalan keskityksen jälkeen tamperelaisten puolustus epäonnistuu purkupallossa ja Ivo Dankov puskee kotijoukkueelle avausmaalin. Toista maalia ei tarvitse kauaa odotella, kun pari minuuttia edellisestä Jarno Hankaniemi antaa vapaapotkun ja Ivo Dankov puskee komeasti pallon jo toistamiseen Tapan verkkoon. Näin siis tauolle siirrytään isäntiä johtaessa 2-0. Ottelun 3. maali syntyy vastaiskusta, kun pallo ajautuu Santeri Ketolalle. Ketola syöttää Samu Kujalalle, joka juoksun päätteeksi tarjoilee hienon syötön takaisin Ketolalle ja tämä laukoo vasemmallaan pallon alanurkkaan. Loppulukemat iskee Jere Rauhansalo, kun Konsta Laajalehto voittaa pääpallon ja Santeri Ketola vapauttaa Rauhansalon rangaistusalueen sisään. Upea chippi yli maalivahdin ja kotijoukkue FIK jatkaa edelleenkin sarjassa ilman tappioita. 6 ottelua, 18 pistettä, 31 tehtyä maalia ja 2 päästettyä on varsin hyvä saldo, joka miellyttänee varmasti myös kotijoukkueen valmennusta. Lopputulos Forssassa siis 4-0 ja seuraavaksi mennään kuuntelemaan FIK-valmentaja Miika Murtolahden mietteitä. No niin, FIK-valmentaja Miika Murtolahti. 6 peliä pelattuna ja 18 pistettä, päällimmäiset fiilikset Tampereen palloilijoista, 4-0 voitto. No, voitto tosiaan 3 pistettä, mikä tärkeintä. Oma maali pysyy puhtaana. Se on aina kiva juttu. 4 tehtiin. Oltais voitu tehdä paljon enempi. Vastustajalla ei hirveästi kuitenkaan mitään ollut. Oli vähän pettynyt niin sanottuun kärkikamppailu-peliin niin kuin pelillisesti. Että tämä aika suoraviivainen joukkue oli vastassa, joka pyrki vaan pitkällä, nopeilla hyökkäyksillä iskemään ja näin. Että 3 pistettä se nyt oli tärkeintä, mutta ei se kauneimmasta päästä ollut missään nimessä. Vastustaja pyrki laukoon aika aikaisessa vaiheessa. Tuliko yllätyksenä vai oliko helppoa puolustaa? No, ihan rehellisesti sanoin. Kyllähän se yllätyksenä tuli, että ne niin hanakasti lähti laukomaan aika kunnianhimoisista paikoista, mutta kyllä Jamppa on niin hyvä maalivahti, että välittömästi oli semmoinen luotto, että ei tässä niinku mitään hätää, jos ne noin yrittää. Ja niin kuin se olikin, Jamppa otti kaikki tarvittavat kiinni ja näin. Että meillä on hyvät veskarit, Jamppa ja Matti, niin ei noilla. Aika paljon oli juniorikaartia mukana. Onko jotain huolia, murheita joukkueen sisällä vai mistä ongelmia? No joo, tässä on nyt käynyt se perus, että kun kesäkuu tulee, niin nurmikot on vihreänä ja aurinko paistaa, niin kaikki on jossain. No ei, nyt on tullut vaan huono tämmönen suma poissaoloille, että 2 vai 3 jätkää oli töissä ja 2 on ulkomailla ja
kaksi on loukkaantuneena, että siitä tulee äkkiä, kun laskee 8-9 poissaoloa. Onneksi meillä on näitä nuoria poikia jo ollut tässä aika pitkäänkin mukana ja nyt tuli taas lisää vielä P-junnuja jeesaamaan, auttamaan ja Rauhansalon Joni, joka sitten tuli tokalla jaksolla kentällekin, niin näytti kyllä, että ei ole mikään ongelma. Niin. Joo, siinähän oli sitten veljekset samaan aikaan kentällä, että näytti ainakin siltä, että Jerältä tuli aika tiukkaa kritiikkiä Jonille, mites valmentajalta. No kai se kuuluu siihen, se on vaikka pelaisi ihan täysin oikeinkin, niin aina pitää pikkuveliä vähän ojentaa. Niinhän se menee. Joo, siinä oli veljekset kentällä, 2 paria itse asiassa. Kujalan veljekset pelasi hyvän pelin molemmat ja kuin myös Rauhansalon veljekset. Että hyvä näin. Selvä, ei muuta kuin kiitoksia ja tsemppiä seuraaviin koitoksiin. Kiitos.